Morjesta vaan kaikille. Se olisi tiistainen juomatesti. Tänään on veri maistunut mun suussa, kun molemmat yläviisauden hampaat poistettiin, niin on ollut vähän hellään. 3 ampullia puudutusta meni tonne, niin ei ole nyt tullut hirveästi syötyä, mutta nesteytyksestä pitää huolta. Sanotaanko nyt näin, että minä en ole kovin usein juonut tiistaina alkoholia, mutta nyt tänään kun kävin tuossa äsken paikallisessa K-Supermarket Valtarissa, niin sinnehän oli saapunut tätä uutta hypelonkeroa, niin minä ajattelin, että minä juon yhden testin, maistaakin paremmin kuin ei ole missään juomisillassa, missä on kaikkea tupakan savua ja muita juomia ja silleen, niin tälleen kun on selvinpäin ja juo tämän ainoan yhden juoman, niin sen aromit tulee paremmin analysoitua. Joo, hypelonkero Hartwallilta oli saapunut. Siitä on nyt ollut juttu, että se on nyt saapunut kauppoihin ympäri maan, niin osasin odottaakin tätä. 3 euroa 3 senttiä maksoi tämä kyseinen tölkki tuolla. Tosiaan Valtarin K-Supermarket Kouvolassa. Eli tässä Hartwall Original Longdrink Gin and Lemonade. 5,5-prosenttinen ja sitruksen makuahan siinä pitäisi olla. Katsotaan, että miten tämä on onnistunut, että tuleeko tämän niin kuin ympärille yhtä suuri hype kuin ananaksen, joka onnistui siis erinomaisesti. Sehän on ihan niin kuin täydellinen janojuoma. Ananas kyllä, että se on ihan 5/5 tavaraa, mutta tästä on niin kuin kohuttu jo pitkään, että miten tämä tulee menestymään ja miltä tämä tulee maistumaan, mutta tulee just valo tuohon. Mut joo, siltä se näyttää. Eiköhän se nyt tullut selväksi. Nyt aletaan maistaa. No niin. Tosiaan. Hartwall Original Long Drinkkejähän on monia eri makuisia. On se originaali vuodelta 1952 sininen raitapaita, joka on lähestulkoon Suomen kansallisjuoma varmasti. Jos ei nyt ihan jokainen suomalainen, niin lähestulkoon jokainen täysikäinen suomalainen tietää kyseisen juoman, vaikka ei välttämättä olisi maistanutkaan. Sitten on vanha kunnon klassikko Karpalo, sitä on juotu jo ihan tuolta niin kauan kuin me on alkoholia nyt juonut. Ja sitten onhan niitä, Orange, siinä oli semmoinen pien hype silloin, se tuli minusta 2019. Voin olla väärässä, mutta ihan kun olisin juonut 2019 ekan Orangen Kouvolan tuolla Korjalla, oli baari vähän aikaa, joka meni konkurssiin, niin minä siellä join ja lasipullosta. Se on hitsi hyvä se Orange, mutta nyt on kyllä ollut varmaan 2 vuotta, että en ole juonut yhtään Orangea, mutta nyt ananas räjäytti viime vuonna potin ja sehän on suorastaan raketoinut ihmisten huulille muun muassa TikTok-maailmassa, mutta nytten lässytykset sikseen ja käydään itse asiaa. Joo. Onhan se tommonen, mitä toi purkkikin nyt sanoo, tommonen kellertävä, joka kääntyy vähän ehkä vihreään, sanoisin. Siinä tulee minusta semmoista, morjesta. Siinä tulee semmoista pientä sitrusta, kärkeä, lemonade.
kissalla on asiaa, haluaisi tulla tähän mun arvosteluun, mutta... Niin. Mutta joo. Sitrusta, ja siinä ihan kärkeen tuli semmoinen häivähdyskiniä siinä hajussa, mutta se meni pois. Aika kiva. Mut sanoisin, että ei niin kiva kuin ananas. Palataas kohta. Joo. Tää on aika makee. Maussa ei tuu kini mun mielestä ollenkaan käytännössä. Tosi helppo juoda. Just semmoista tavaraa, että kuusi tämmöistä tölkkiä niin uppoaisi jossain kesäterassilla niin puolessa tunnissa suunnilleen janoa. Siellä kuitenkin tulee semmoista kirpeyttä, semmoista lemonia, tai niin sieltä tulee sitä sitruksen kirpeyttä sen makeuden vastapainoksi. Tykkään. Täytyy sanoa, että kaikkien aikojen, no sanotaanko nyt näin, että totta kai virallisesti se sininen on aina se juttu. Mutta ottakaa se hetki. Minä haen itselleni avustajan tähän videoon, kun hän kovasti on halunnut tulla tähän juomatestiin mukaan antamalla äänimerkkejä, niin morjesta vaan Friidalle. Hän on Sphinx rodultaan. Mut joo, siis toka paras. Ja menee ihan niinku silleen niinku heittämällä. Mene sinne. Menee ihan niinku heittämällä silleen niinku tosta noin vaan. Ja... Ei oo niin hyvä tosiaan niinku enän. Ei oo niin hyvä, mutta... Onnistuttu. Luetaas vielä nää ainesosat, kun niitä mä en lukenut ollenkaan. Vesi, sokeri, gin, hiilidioksidi, happamuuden säätöaine, luontaiset aromit. Anteeksi. Mut joo. Oiva tuote. Suosittelen. Testatkaa, jos tykkäätte sitruksen teististä, niin hyvä. Se on ihan makukysymys, että olisiko voinut olla vähän semmonen niinku happavampi, vähän niinku kirpeempi. Et siinä on aika semmonen makee kärki, mutta mä tykkään. Mutta jättäkää te kommentteja, jos olette jo testannut. Tai testatkaa ensi viikonloppuna ja laittakaa kommenttia. Me juon tän ja sitten iltapalaksi jogurttia, kun ei oikein toi vielä. Vähän on hellänä toi suu. Tosiaan kävin tänään hammaslääkärissä ja kyllä se niinku se, sanotaanko, että hampaan poisto, niin kuuluu vaan semmoinen raks, raks, raks. Niin semmoista se on, mutta ei siinä mitään. Hei, kiitos kaikille, jos katsoitte tämän mun videon ja palataan taas. Ja siis arvosana, hei, unohtu melkein. Jos ananas on 5/5, niin tää on semmonen 4,6/5. Tosi hyvä. Onnistunut. Hyvä Hartwall. Kiitos. Moikka.